No niin, morjens ja hyvää päivää kaikille. Tasapuolisesti sinne ruudun toiselle puolelle ja kaunis päivä taas tänään ulkona. Nyt olisi semmoista vähän paketin esittely on tuossa AliExpressi ja sitten on Temusta kaksi juttua oli tossa, mitä tilasin. Ihan pienen paketin Temusta ja otetaan sitten sit tämä näin, mitäs täällä on. Jahas, mitäs mä oon tilannut? Nää on näitä kameran suojia. Linssisuojia. 1, 2. Sitten näitä pienempiä kappaleita. Joo. Elikkä nää linssisuojat, niin ja mitä näissä on? Joo. Näissä on toi, tietenkin toi pyyhe, toi, sanon nyt tää. Semmonen desinfiointi puhdistuspyyhe on näissä näin liuskoissa, niin saa paikalleen noi. DJI Action 4 Osmo kamerani. Tähän tuli näitä suojalinssejä. Elikkäs joo. Näitä on hyvä olla tässä näin, että jos menee hajalle, niin en ala kyllä nyt asentelemaan, mutta asennellaan myöhemmin ja puhutaan sit millaisia nää oli. Mutta joo, ne oli näitä. Elikkä nämä oli AliExpressistä, nämä. Ja Temusta oli tämmönen näin. Elikkä tää on semmonen läpinäkyvä paikka. Esimerkiksi takkiin tai jonnekin, niin saa paikattua. Mullakin on tonne retkeilyyn tarkoitettu yksi takki, mikä oli vähän hajalla, niin mä paikkasin, näytetään se tähän. Elikkäs tuohon, no ei se haittaa, että kun tää tulee näkymään tässä tietenkin, mutta ei se haittaa, kun tää on kumminkin vaan tonne metsään käytetään tätä takkia, niin pistettiin tohon toi paikka, niin kumminkin vesi pysyy. Mä ajattelin jossain vaiheessa hankkii ihan kunnollisen värillisen paikan tähän näin, niin. Toi on kumminkin selkäpuolella reppu ja kaikki tulee tohon vasten, niin ei se haittaa. Lisää. Elikkä tää on mun pääkamera, mikä tässä on, niin tilattiin tämmöset. Tässä on tää akkulaturin systeemi. 4 kappaletta. Näitä, yksi akku onkin kamerassa nyt paikallaan. Niin 4 kappaletta näitä akkuja ja 7,2 wattia 2000 mAh kautta 14,4 Wh. Eli siinä oli ton akun tietoja, niin tämähän oli, mitä se ero näissä oli, kun tää oli tää vanha kameran akku, niin tää oli vaan 1020 mAh. Elikkä tää on vähän pienempi. Tää vakioakku, mikä tässä Sonin kamerassa oli. 4 kappaletta siinä paketissa näitä akkuja ja toi. Tää lataustelakka ja sit tuli tää johto tähän näin. Niin Temusta tilattiin tämmönen paistinpannu ihan näihin retkeilutarkoituksiin. Tuoltahan näkyy soveltuvuudet, mihin tää paistinpannu sopii. Eli teräspannu. Ne ihan hieno pieni näppärä. Tää oli joku 15-16 senttiä halka sieltä tää pannu. Tää on ihan sopivan kokoinen tonne retkeilyyn.
Se otetaan ehdottomasti kans testiin tossa kun mennään. Mitäs meillä täällä on? Joo. Joo, joo. Elikkä tilattiin tähän Action kameraan tämmönen. Tämmönen kiinnike tohon Action kameraan, niin saadaan se siihen. Siihen sitten kiinni. Telesin. Mä taidankin tietää kyllä mikä täällä on. Joo. Kotelo on täällä. Joo. Elikkä siellä on tommoset. Tää on toi mikrofoni. Mikrofoni tohon. Täällä on kaksi näitä tuulisuoja sydämeitä ja pirustin johtoja. Voidaan sit katsoa vielä tosta myöhemmin. Joo, tämähän on näppärä. Tulee tommonen. Saadaan tohon noin Action kameraan tää kiinni, mut mulla ei oo vielä semmoista systeemiä, että me saatais toi kiinni. Mulla on tulossa semmonen. Semmonen on tulossa kyllä, mutta sen sai niinku jotenkin tälleen kiinni ja tohon noin kameran päälle. Ei välttämättä nyt heti tarvi edes mitään. Tähän saa vaikka jonnekin vaatteeseenkin. Sitten tai roikkuu sitten vapaasti tossa noin. Ja nääkin täytyy vissiin sitten ladata vielä. Ja testataan noikin sit vielä myöhemmin tossa paremmin. Tämmöset vielä kaksi kappaletta saa vähän tehty bullet porkki, PPQ silppurit, miksi näitä nyt sanotaankaan. Vielä näitä Temun tilauksia, tämmönen paistinlastakin tuli. Tää on todella hyvä tämmönen, aika tukeva oloinen tää metallilasta tässä. Ja on kyllä hyvä, katsotaan vähän tuota hintaa tohon. Ja sitten on tämmönen puinen kaulin. Kyllä, tää on semmonen 2-3 senttimetriä halka, siellä tää on joku 35 senttiä varmaan pitkä. Todella hyvä. Ja sit on tämmöset PPQ, no ne näytettiinkin jo. Sitten pihvipressi, tämmönen todella hyvä valurautanen, siellä on tommonen. Näkyykö toi siankuvakin tuolla noin? Peikön pressi lukee tossa. Todella hyvä, tästäkin oli videoita, kun käytiin tota noita hampurilaispihvejä painamassa. Ja sitten vuuat tilattiin tonne airfryeriin. Nää sopii ihan täydellisesti sinne päällekkäin tolleen noin. Aika ison kokosetkin tosta noin. Vähän kuvaa tähän tohon noin tota tästä ja näistä tuotteista tulee, niin todella hyvän oloset. Sitten tämmönen raastin, vaikka appelsiinin kuorta ja
juustoa vähän ruoan päälle raastaa, niin todella hyvä ja kestävän olonen tällainen, niin tää lähtee tästä veke tuo suojani sillä raastamaan, niin hyvä pöpere tulee. Jees, mut ei mitään, hei, näihin kuvia tunnelmiin. Tässä editoidaan tätä kyseistä pätkää juuri ja aloitetaan ruokavideo editoiminen kanssa tähän, mut jos tykkäsit videosta, niin tilaa ihmeessä kanava, niin näitä tulee jossain vaiheessa aina lisää ja ruokavideoja ja patikointivideoja ja sen semmoista. Mut ei mitään, hei. Hyvät päivänjatkot kaikille ja nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!